Kuka tällä kadu vastaa? Soittaa viipi mut ei vastaa. No tietenkin Reijo. Kuka lupaa levyn tuottaa ja haslaa mut tekee pelkkää paskaa? No tietenkin Reijo. Kenellä massit aina finaalis, mut silti öissä, ylitöissä. No tietenkin Reijo. Kuka ottaa isi sunnuntain kun maanantain on velvollisuuksia? Ei ainakaan Reijo. Enkä siivuotava talo suoraan korkiskeidaksi. Ja samaan aikaan ajo käytöstavat vittu heivaa. Se on ignorantti asenne yli 100 kiloa massaa. Jos sä tarjoat kyllä se passaa kunhan läski pysyy kassalla. Ulkoinen hapitus on tietenkin etova. Jos sulla on idiksi niin Reijo over kärppään kuin Jehovat. Ökat punaisen ja leuat grindaa. Sessarit kestää 48 timmaa ja joskus jopa pidempäänkin. Eikä siis mentään purustus pidetäänkin varoittavan esimerkkinä. Mut se on yks vitun lysti ja paljon painamielipiteet. Kunhan pisse on kylmää ja klyyvarissa on kiteet. Niin silloin riihkaama jatkaa rataa. Elämän tyyli lakuunama tataa. 2 promille ja nielusta katoo tunto. Ainoa kyseenalainen asia on ajokunto.